Ihan vähän vielä. Jeehaa! Nyt alkavat omenan potkiaiset! Onpako meitä omenia? Niin mehukkaita! Poiminta valmiita! Mitä turkasta tämä on? Nuo taas! My little pony, my little pony. En tuntenut mä ennen ystävää. Taika hetket on nyt kanssa mennään. Seikkaillaan ja nauretaan. Mun sydämen aina kun kuulut vaan kaiken ja mistä pidetään. Se taika tuo mun elämään. Sillä ystävyys on taika sun ja mun. My little pony, ystävyyden taikaa. Rauhoitu, Applejack! Rauhoitu! Miten voin rauhoitua tällaisena aikana? Nahista ja lepakot hyökkäävät Omppulan omenatarhaan! Eivätkö hedelmälepakot yleensä pysyttele länsitarhassa? Hedelmälepakot kyllä, mutta nämä eivät olekaan niitä tavallisia. Vaan vampyyrilepakoita! Turha kuvitella, että saisivat iskeä hampaansa palkinto-omenaani. Mahtavaa! Tänä vuonna tämä edustaa meitä Appaloosan maatalousmarkkinoilla. Arvatkaa, kuinka paljon hellää hoivaa tarvitaan tällaisen kasvattamiseen. Applejack, kun ryhdyt toimeen, tulos on huikea. Ne vampyyrilepakot tahtoisivat imeä sen rusinaksi. Mutta jos kertoisimme, miten tärkeä juuri tuo omena on sinulle, ne jättäisivät sen rauhaan. Joo, varmaan. Sen kun yrität. Anteeksi, herra lepakko. Mietimme tuossa, että olisiko mahdollista jättää se todella iso omena rauhaan. No, mitä se sanoi? Kyllä. Häh? Mutta saattoi myös olla ei. Tämä on ensimmäinen vampyyrilepakko, jonka olen nähnyt, ja niin, voi mennä aika ennen kuin opin kunnolla niiden kieltä. Aha. Ja sillä välin tuo tuholainen kavereineen vaanii minun palkinto-omenaani ja siinä samalla joka ainoa omena tarhassa. Nuo vampyyrilepakot ovat pelkkä hirviölauma. Hirviö? Tää on karkeaa, eikö sinusta? Ei minusta. On vampyyreitä lepakot nää, aina omenaa mässyttää. Ne hetkisen lepää hetken vaan, sitten omenoista joka pune puhdistaa. Eivät välitä mistään, ei yhtään mistään, vain kalutut puut jälkeensä jättää. Nyt kuuntele sentään, on myös puolittainenkin. Jos en niitä puolustaisi, niin työni laistaisin. On niillä pikkuiset lapsetkin, ne pieniään hoitaa niin kuin ponitkin. Hei lopeta, jos siis etkö nää, on niillä yhden aatteen pää. On niille tää ravintola vain, mut ottaako ne muita huomioon lain? Ei niin, kai itse huomaat sen. On käytös niillä ara-arvoinen. Nyt tahdon sentään huomauttaa, ne perhettänsä puolustaa. Siemenet myös levittää. Sä juokse pakoon, jos yhdenkin vain näet. Ne pahat ja rumat ja ilkeät, kai nyt itsekin puiden kunnon näet. Ne auttaa puut nopeampaan kasvuun. Mä huomaan vain, että tuhotyö jatkuu. Ken väitellä nyt tästä vois, on niiden aika mennä pois. On samaa mieltä minäkin, nuo lepakot pois ajaisin. Päätös on nyt meillä yhteinen. Ne liian pitkälle on menneet lepakon, aika pois jo mennä on. Lepakon, aika pois jo mennä on. Lepakon, aika pois jo mennä on. Se päätös on nyt meillä yhteinen. On tullut aika vasta hyökkäyksen. Olen pahoillani, Fluttershy, mutta minusta Applejack perusteli paremmin. Nuo vampyyrilepakot kuulostavat aivan kammottavilta. Mennään pyydystämään ne ennen kuin ne tuhoavat loputkin tarhastani. Nappa kiinni. Anteeksi, mutta mitä jos emme nappaisikaan, vaan
me antaisimme niille osan tarhasta. Oletko mennyt täysin järjiltäsi? Ne tulivat vain, koska niillä on nälkä. Jos tekisimme niille suojelualueen, niillä olisi omat omenansa. Ja myöhemmin ne voisivat auttaa omenatarhan muita osia. Vampyyrilepakot eivät syö omenan siemeniä, ja kun ne sylkevät ne, niistä kasvaa vieläkin satoisampia omenapuita. Kuule, Fluttershy, kuulostaa kyllä ihan kivalta, mutta joka hetken, minkä me käytämme siihen suojelualueeseen, ne käyttävät tuhoamalla omenatarhaa. Et tiedä, millaista täällä oli edellisen vitsauksen aikana, mutta Granny Smith on kertonut siitä sellaisia juttuja, että ajatuskin aiheuttaa painajaisia. Granny sanoi, että menetimme silloin ison palasen tarhasta. Omenia piti säännöstellä koko talvi. Entä mehu? Kai mehua silti oli vai? Ei, tippaakaan. Ei mehua! Ei mehua! Ne hirviöt pitää pyydystää ja se pitää tehdä heti! Jos Granny Smith ei olisi Apple Bloomin ja Big Macin kanssa maatalousnäyttelyssä Appleloosassa, hän käskisi meidän tehdä juuri niin. Olen pahoillani, mutta minusta Applejack on oikeassa. Kumpa vain olisi toinen tapa estää niitä syömästä omenoita kerta kaikkiaan. Ehkäpä onkin. Hyviä ja huonoja uutisia. Hyvä on se, että löysin loitsun, joka poistaa lepakoilta halun imää omenoista mehua. Mutta jotta se taika tehoaisi, tarvitsen lepakoiden täydellisen huomion. Oi ei. Fluttershy, sinun pitää käyttää tuijotusta niihin. Oi että, enpä tiedä. Mikä maksaa? Olet käyttänyt sitä monesti ennenkin. Niin, mutta sitä ei voi käyttää noin vain. Olen vannonut, että käytän sitä vain hyvin pahoissa tilanteissa. Tämä tilanne on kovin paha minulle. Samoin. Ajattelen mehua. Voisiko edes joku ajatella mehua? Valitan, en vain pidä ajatuksesta ottaa vampyyrilepakoilta sitä, mikä tekee niistä vampyyrilepakoita. Se vain tuntuu väärältä. Mutta jos emme tee sitä, omenoita ei jää yhtään Ponyvillen poneille. Eikö sekin tunnu väärältä? No mitä aiot tehdä, Fluttershy? Teetkö sen tuijotuksen niille vai et? Hyvä on, minä teen sen. Oikein. Kuka niitä suosisi? Ne ovat ällöttäviä. Eivätkä ole. Ekan mehukierroksen tarjoan minä! Äläs hoppuile. Ensin pitää saartaa ne hirviöt. Aika kuluu. Hienosti toimittu. Taisimme saada ne kaikki. Nyt tarvittaisiin enää se tuijotus. Oletteko ihan varmoja? Hyvä on. On todella ikävä tehdä teille näin. Toivon, että annatte anteeksi. Hyvä. Sinun vuorosi, Twilight. Selvä. Voit jo lopettaa sen, Fluttershy. Onnistuiko? Se selviää vain yhdellä tavalla. Satu pelastuu! Jeehaa! Saadaan mehua koko pitkän talven! Paljon kiitoksia avusta. Se ei olisi muuten onnistunut. Heikästä, Applejack. Se oli hauskaa, todella. Nyt ei muuta kuin siivotaan nämä karat pois, niin huomenna päästään potkimaan. Omenan potkiaiset Otto 2. Jeehaa! Ja nyt kerätään nuo makoisat omenat. Taika ei toiminut. No ei taatusti taika toiminut. Meidän pitää ottaa käyttöön tiukempia keinoja. Tämä selvä, Applejack. No niin, kaikki ponit. Etsitään ne vampyyrilepakat.
Hetkinen nyt. Eivät nämä lepakot kupanneetkaan omenoitani. Mutta jos vampyyrilepakot eivät syö omenoitasi... Kuka sitten? Fluttershy, olet asiantuntijamme. Tiedätkö, mikä muu olento olisi voinut tehdä tällaista? Pahoittelen, en tiedä. On yksi keino ottaa selvää. Napata syyllinen itse teossa. Ja miten meidän pitäisi se tehdä? Väijytys. Keskiön hetki! Mitä jos lopetettaisiin jo? Teistä minä en tiedä, mutta minulla on todella nälkää. Voi Fluttershy, kyllä se siitä. Älä sentään unohda, tämä on yhteinen päätös. Aivan. Kukaan ei lähde täältä ennen kuin mysteeri on ratkaistu. Sopiiko? Sopii! Onko jokaisella merkkivalonsa? Muista sitten, Pinkie Pie. Käytä sitä vain, jos näet jotain epäilyttävää. Tämä selvä. Jotain epäilyttävää. Mitä sinä teet? No niin, nyt sitten hajaannutaan. Jokainen vahtii omaa riviään. Kuka tai mikä se tuholainen onkaan, sen on pakko olla jossain täällä. Minulla on kovin paha aavistus, todellakin paha aavistus tästä. Tuo omena, se on niin mehukas ja makea. Mikä se oli? Epäilyttävää! Annetaanpa palomerkki! Kuka siellä? Niin, ei selvästikään tarvitse huolestua tuosta varjosta tuolla yläpuolella. Tai ehkä sittenkin menekin katsomaan, mitä Rainbow Dash pärjää. Kuka siellä? Vastaa jo! Tai saat katua! Selvä! Itsepä kerjäsit! Siitä sait! Sinä linnun pelätti. Applejack, mikä se on? Tulisitko alas? Ja älä ole enää vampyyrilepakko. Fluttershy, täällä Rainbow Dash! Lopeta tuo lepakkojuttu ja tule alas! Mitä jos annetaan hänen tulla kun haluaa? Fluttershy on irti! Täytyy laittaa pakoon! Pinkie Pie, rauhoitu. Katso, hän on tuolla, oksalla. Hän vain odottelee. Sopivaa hetkeä hyökätä. Pinkie Pie, lepakot eivät syö poneja, edes vampyyrilepakot. Mutta jos vampyyriponit syövät ja muita poneja, minä en ota riskiä. Miten tässä näin kävi? Sitä en vain ymmärrä. Se taitaakin olla meidän syytä. Meidän syytä! Ja mistä niin päättelet? No niin, tuo olen minä. Tuo on lepakko ja tuo on Fluttershy sekä tuijotus. Sen taian piti osua lepakkoon näin. Mutta ilmeisesti se sitten kimposi. Se vei vampyyrilepakoilta halun olla vampyyrilepakko ja siirsi sen edelleen Fluttershylle. No niin, meidän pitää nyt perua koko taika. No mitä odotellaan? Pelastetaan Fluttershy ennen kuin tuotus syö meidät! Kaikki maihin! Lepakon perään! Menetimmekö todella hänet? Voi Fluttershy, missä olet?
takaisin. Saamme hänet takaisin vain nappaamalla kiinni, jotta voin perua Taian. Tuolla hän on. Ja nyt tuolla! Oi, ei se onnistu. Ainoa keino pyydystää hänet on houkutella jotenkin hänet lähemmäs. Mutta vaikka se onnistuisikin, miten saamme hänet pysymään paikoillaan niin, että voit peruuttaa Taian? Vaikka olisi Fluttershy tekemässä toijotuksen Flutterpetille. Aivan. No niin, hoidetaan homma. Kaikki valmiina. Sinne menee voittomahdollisuus Appaloosan markkinoilla, eikä? Hän tulee! Missä minä olen? Voi onneksi olet kunnossa. Mutta mitä oikein tapahtui? Sinusta tuli vampyyriponi. Yritinkö syödä poneja? Et tietenkään. Enkä siis ollut vampyyri? Kyllä. Kyllä olin, vai kyllä en ollut? Kyllä olit. Mutta en yrittänyt syödä poneja. Kyllä. Yritin. Nyt en käsitä. En minäkään. Oipa näin kaiken. Fluttershy, anteeksi, etten minä kuunnellut sinua heti alun perin. Ja muistathan, nyt saat siemeniä, joista kasvaa vielä isompia ja parempia puita. Tarkoittaako se sitä, mitä minä luulen? Jep, lisää mehuakin. Jaha, eli tässä on nyt se taika, Fluttershy muuttuu lepakoksi, suojelualue. Laita siihen, että sain huomata, että lyhyen tähtäimen ratkaisuni oli hieman lyhytnäköinen. Ja ettei pidä antaa kenenkään painostaa tekemään jotain, mikä ei tunnu oikealta. Joskus pitää sanoa hyville ystävilleenkin. Ei. No otetaanko entistä vahvemman ystävyyden kunniaksi kypsä, maukas ja mehukas omena?